Moi kaikille, tänään on hissitestivideokone. Mä oon nyt alimmassa kerroksessa. On 6 kerrosta, 2021 rakennettu seinää. Ja täällä on tämmönen ukkeli kamerapuhelimen kädessä. Kamerapuhelin kädessä, mitä mä sanoin. Kamerapuhelin. Eli 2021 valmistettu kone. Hissi. Mä vaan tonne 6. kerrokseen. Se kestää vähän aikaa. Peili, niin kuin mä sanoin. Jos ollaan rehellisiä, niin tää on oikeasti aika pelottavaa. En tiedä miksi. Mennään jo kuvata tonne niinku tohon niinku tonne, että mihin tää hissi aukee. Ja mitä se tarkoittaa niinku tonne noin. Siellä on ihmisten asuntoja. Enkä aio paljastaa, että missä tää sijaitsee. Ja tossa on oven aukaisunappi ja hälytysnappi. Mä en viitti painaa tuota hälytysnappia, koska ne voi tulla jotkut tyypit turhaan. Tuolla on 5. kerroksessa. Mikä toi? Mä jään pois ton vittu. Mikä ääni toi oli? Mikä helve ääni toi oli? Niin. Se olisi moro.